Hei! Meillä on ihan kohta starttaamassa ensimmäinen treenipäivä. Ja ihan mahtavaa päästä nyt kokoontumaan yhteen ja päästä yhdessä ideoimaan tätä meidän videoprojektia. Mä otan mielenkiinnolla sitä, että päästään testailemaan, minkälainen materiaali sopisi parhaiten kameroihin ja erilaisiin kuvakulmiin. Ja toivottavasti saadaan tämän ekan treenipäivän aikana jo luotua alustava runko tälle meidän videoteokselle. Tästä tää lähtee! On tosi onnistunut treenipäivä takana ja mä uskon, että tästä projektista tulee kyllä ihan superhieno. Ja me saatiin tänään Kepposten kanssa luotua tanssimateriaalia tosi hyvin ja myöskin selkeä kuvakäsikirjoitus valmiiksi. Joten ensi viikon loppuna onkin sitten hyvä jatkaa teknisten asioiden hiomista ja alkaa valmistautumaan huhtikuun kuvauksiin.